Eli mä oon Setan viestinnän asiantuntija aikaisemmalta titteliltä tiedottaja, koulutukselta medianomi YAMK ja on työskennellyt journalistina, päätoimittajana, toimittajana ja nyt sitten viestinnän parissa. Ja oikeastaan se, kun sanotaan sukupuoli, niin aika monelle piirtyy sellainen jana, jossa on nainen ja mies ja sitten ei oikein muuta. Mutta mä yritän piirtää teille enemmän tässä nyt semmoisen ison avaruuden, jossa on joka suuntaan asioita. Eli sukupuoli on hyvin moninainen asia. Etene on vuonna 2016 määritellyt aika monta ulottuvuutta. Sukupuoli on geneettisistä, kehityksellisistä, hormonaalista, fysiologisista, psykologisista, sosiaalisista ja kulttuurisista ominaisuuksista koostuva jatkumo tai avaruus, jossa on monta eri ulottuvuutta. Sukupuolen moninaisuus käsittää, voidaan ajatella vaikka, että ihmiset, joilla on sukupuoli, niin siellä on sukupuolienemmistöt ja sukupuolivähemmistöt. Siis sukupuolisuus on se, joka määrittää sukupuolienemmistöjä. Eli siis ihmiset on tyytyväisiä syntymässä määriteltyyn sukupuolensa ja kehoonsa, eikä koe tarvetta määritellä sukupuoltaan eri tavoin, eikä korjauttaa kehoa vastaamaan sitä omaa sukupuolen kokemustaan. Queerit on tavallaan sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluva tällainen ryhmä, jotka voi myös lukea sukupuolen moninaisuuden alle, eli eivät välttämättä halua määritellä omaa sukupuoltaan tai eivät pidä sitä niin tärkeänä, tai sitten se voi olla poliittista, se oma queer-identiteetti. Sitten puhutaan myös tällaisista ihmisistä, jotka on sukupuolinormeja vastaamattomia. Esimerkiksi lasten kohdalla, kun ei voida sanoa täysin pitävästi, että tämä lapsi on nyt siis sukupuolinen tai transsukupuolinen tai muun sukupuolinen ja lapsen oma sukupuolin muodostuminen kestää, mutta hän ei kuitenkaan vastaa jotenkin sitä sukupuolinormia, niin voidaan puhua vaikka sukupuolinormeja vastaamattomasta lapsesta. Sitten meillä on kaksi ryhmää, joita voidaan kutsua sukupuolivähemmistöiksi. Meillä on intersukupuoliset ja transihmiset. Intersukupuolisuus on vielä toistaiseksi suomalaisessa mediassa aika vähän näkynyt. Se on sekä sellaista niin kuin kehollista moninaisuutta että sitten identiteetti, eli joku määrittää itsensä intersukupuoliseksi tai toinen määrittää itsensä ihan vain mieheksi, naiseksi, muun sukupuoliseksi, mutta hänen kehonsa on intersukupuolinen. Intersukupuolisia tällaisia niin kuin variaatioita on 40 ja ihmisistä semmoinen 1,7% on intersukupuolisia. Kaikki intersukupuolisuuden variaatiot ei tule koskaan näkyville, joten me ei voida lopulta tietää, että mikä se oikea määrä intersukupuolisia ihmisiä on, mutta puhutaan aika isosta ryhmästä ihmisiä. Sitten meillä on tämä aika laajastikin kyllä varmaan jo media ottanut ja viestinnässä huomioitu transihmisten joukko. Transsukupuolisuus on sitä, että se syntymässä määritetty sukupuoli ei vastaa sitä omaa fiilistä, omasta sukupuolesta eikä omaa määrittelyä, jolloin ihmiset haluaa sekä transitioitua sosiaalisesti että sitten mahdollisesti tarvii kehon korjaamista vastaamaan sitä omaa kokemusta ja omaa kuvaa. Ja muun sukupuolisuus on sitä, ettei määritä itseään mieheksi tai naiseksi, vaan on jotain siltä väliltä, on sekoitus molempia tai jotain ihan omanlaistaan. Muun sukupuolisuus on verrattain uusi käsitteenä, mutta sitä on ollut yhtä kauan kuin on ollut transihmisiä muutoinkin. Transsukupuolisten tai muun sukupuolisten määristä on vähän vaikea myös sanoa siksi, että riippuu kauheasti mitä on tutkittu, mutta semmoinen 5%, vähän reilu, ainakin 2017 kouluterveyskyselyn mukaan nuorista kertoi, että heidän sukupuolensa on joku muu kuin syntymässä määritetty. 2019 lukuja saadaan varmaan tietää sitten tarkemmin tänä vuonna toivottavasti. Transvestisuus on sitä, se liittyy sukupuolen ilmaisuun, eli sulla on tarve ilmaista itseä sekä miehenä että naisena. Pääsääntöisesti transvestiitit on heteromiehiä, heitä on noin 1-2% väestöstä ja todella näkymätön ryhmä tällä hetkellä sekä niin kuin mediassa, mutta muutenkin yhteiskunnallisesti. Eli he on tällä hetkellä kaikkein tavallaan suurin sukupuolivähemmistöryhmä, mutta näkymättömin samaan aikaan. Sitten on vielä sukupuolettomuus, joka nyt näkyy täällä vähän huonosti. Ja
sukupuolettomat voi myös määrittää, siis he kuuluvat tuonne transihmisten alle, eli heillä on jonkunlainen kuitenkin ristiriita sen kanssa, että miten heidät on syntymässä määritelty, että he ei koe, että heillä olisi välttämättä sukupuoli-identiteettiä. Riippuen matta siitä, että keitä kaikkia ihmisiä tähän sukupuolen moninaisuuden alle kuuluu, miten he ihmiset määrittää itsensä, naiset, miehet, muun sukupuoliset, intersukupuoliset, sukupuolettomat, niin edelleen, niin kaikilla voi olla näiden lisäksi se sukupuoli-identiteetin sitä moninaista sukupuolen ilmaisua. Eli se, miten sä määrität oman sukupuolesi, ei vielä kerro siitä, että miten sä ilmaiset sukupuoltas ja toisinpäin. Eli koska tämä sukupuoli on näin valtavan monimuotoinen ja niin monista ulostuvuuksista koostuva, niin ei voida tyhjentävästi kenenkään ulkonäön perusteella tai käyttäytymisen tai valintojen perusteella päätellä hänen sukupuoltaan. Eli kaikessa on aina lähtökohtana se itsemäärittelyoikeus omaan sukupuoleen. Mä haluan tuoda esiin vähän historiaa sen takia, että se avaa sitä, että miksi asioista tiedetään niin vähän tällä hetkellä, vaikka kaikki nämä ihmiset on ollut olemassa iät ja ajat. Eli ensin sieltä lähdetään, että se on ollut syntiä, että sun tavallaan sukupuoli-ilmaisu tai sukupuoli-identiteetti on jotain muuta kuin mitä se on syntymässä ajateltu olevan. Jos ei se ole sellainen, niin se on vähintäänkin jonkunlainen outo perversio tai se liittyy sun moraalisuuteen, että sä et niin kuin elä yhteiskunnan normien mukaisesti, jolloin sä et ole kelvollinen yksilö, kun sä poikkeet liikaa. Sitten siihen on tullut tämä lääketieteellinen ulottuvuus, jolloin on haettu sitä, että tässä täytyy olla jollainen kehityshäiriö liittyen sun fyysyyteen tai psyykkisyyteen. Tai nyt me korjataan jotain epämuodostumia, kun meillä on lapsi, jonka sukuelimet ei näytä nais- tai miestyypillisiltä. Mutta nyt ymmärrämme sen, että sukupuolikehitys ja kehon piirteet on ihan normaaleja. Nämä kaikki variaatiot kuuluu ihan luontaisesti ihmisyyteen. Ja näitä ei tule patologisoida eikä ruveta korjaamaan, ellei henkilö itse niin toivo. Ja sitten on muutamia käsitteitä. Esimerkiksi transseksuaali löytyy tosiaan sieltä lakikielestä, mutta kuten sanottua, niin ei tarvitse noudattaa sitä, mitä laissa sanotaan, vaan kirjoitetaan sitä, miten asiat on tällä hetkellä. Puhutaan transsukupuolisuudesta ja transihmisistä. Muun sukupuolisuus tosiaan on tullut suomen kieleen noin muutamia vuosia sitten vasta, ja tätä ennen käytettiin käsitettä transgender, joka sitten sekoitti siihen englanninkielisen transgender-sanaan. Ja intersukupuolisista on puhuttu lääketieteen näkökulmasta aika pitkään, ja se on myös sitten valunut tuonne muuhun kirjoitettuun kieleen, eli siellä on sitten puhuttu kaksineuvosista hermafrodiiteista interseksuaalisista, mutta oikea sana on intersukupuolinen. Sitten mediasta ollaan saatu muutamia hyviä poimintoja otettua tähän mukaan. Eli, tai itse asiassa katsotaan vielä sitä historiaa. Eli meillä on tämmöinen kriminalisoinnin aika, ja kriminalisointi koski siis homoseksuaalisuutta, mutta koska sukupuolelta on moninaiset ihmiset ja seksuaalivähemmistöt käsitettiin yhtenä ja samana asiana, niin silloin nämä syrjinnän ja vainon mekanismit on ollut ihan samanlaisia, ja ihmisistä on puhuttu niin kuin yhtenä ryhmänä, eikä olla osattu erottaa. Eli sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöillä on tällainen kohtalon yhteys historiallisesti, mutta me keskitytään tässä nyt näihin sukupuolivähemmistöihin. Mutta transihmistä tosiaan ei sitten niin kuin saanut oikein mitään tietoa, mutta pornolehdet oli tässä myös Suomessa erittäin tärkeä tiedonlähde ihmisille. Eli transvestisuudesta, transsukupuolisuudesta oli sitten niin kuin ihan asiallisiakin juttuja silloin tällöin. Sen jälkeen, kun homoseksuaalisuus dekriminalisoitiin, niin asetettiin kuitenkin korkeammat suoja-ikärajat ja kehotuskielto. Eli tämä oli tällainen tavallaan kotimainen homopropagandalaki, joka oli vuoteen 1999 voimassa, eli verrattain pitkään. On kiistelty, että kuinka paljon tällä oli vaikutuksia siihen, että kuinka paljon tai vähän kirjoitettiin myös sukupuolivähemmistöistä ja sukupuolen moninaisuudesta mediassa. Ja me väitetään, että kyllä sillä oli vaikutuksia. Se ainakin antoi mahdollisuuden niille, jotka ei halunnut kirjoittaa niistä aiheista, sen, että he ei kirjoittanut niistä aiheista. Eli ei voinut toimituspäällikkö määrätä, että nyt kirjoita tästä sukupuoltaan korjaavasta henkilöstä tai uutisoi tästä toisesta asiasta, jota nyt en keksi esimerkiksi tässä heittäin. Mutta tässäkin tilanne oli tosiaan se, että koska vielä saatettiin käsittää sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt samaksi, kun puhuttiin transseksuaaleista, niin se myös vaikutti siihen, että sukupuolivähemmistöt näkyy verrattain vähän. Mutta sitten
viihdettä ja eksotisointia silloin, kun se alkoi purkautua 2000-luvun alussa, niin se tapahtui tuolla tavalla viihteellisesti, että miten kirjoitettiin. Transihmisillä oli kokemus siitä, että he ovat vain niinku tällaista viihdettä ja heidän kokemuksensa on tavallaan tällaista kohu-uutisointia. Mutta asiallinen uutisointi on sitten lisääntynyt koko 2010-luvun ja siitä eteenpäin toivottavasti vielä lisää. Eli noin parikymmentä vuotta on vasta puhuttu sukupuolen moninaisuudesta, sukupuolivähemmistöistä asiallisesti mediassa ja osattu viestiä siitä yhä paremmin ja paremmin. Ja sitten me ollaan saatu tietenkin tällaisia lukea, eli siis tässä on esimerkki siitä, että hoidon jälkeen ero ei näy saunassakaan. Mistä tämä ääni kuuluu? Anyways. Tai sitten Marja Sisko Aallosta on kirjoitettu vielä 2009, että tämä oikein roteva daami, vai mitäs tässä sanottiinkin, niin sai toinen kohuvarkaan kiinni. Siis kohupappi sai varkaan kiinni. Täältä tulee nyt jotain jänniä ääniä. No niin, ja sitten itse asiassa journalista tuolta niin kun löytyy yksi esimerkki ainoastaan, josta on joka liittyy sukupuolivähemmistöihin, kun mä etsin JSN:n päätöksiä. Eli 2013 keskusteltiin Chelsea Manningista, ja silloin Kalevan päätoimittaja kirjoitti tuollaisen noston sinne pääkirjoituksen kylkeen. Ja silloinen entinen Kalevan päätoimittaja Risto Uimonen, joka oli JSN:n puheenjohtaja, päätti kuitenkin tehdä puheenjohtajan päätöksellä, että tämä ei ollut journalistiohjeiden 26 kohdan vastainen. Mitähän tällä hetkellä tapahtuisi? Mä luulen, että tästä tulisi langettava. Ja sitten kuvissa tapahtuu sitä, että kyllä se juttu on ihan ok, mutta sitten käykin niin, että siinä jutussa on kuvituksena jotain tällaista, joka ei oikein liity sitten enää asiaan tai vie sen asian takaisin sinne binääriin. Eli sinne ajatukseen, että on naiset ja miehet ja ne on vastakkaisia, ja aina se niin kuin jotenkin liittyy niihin genitaaleihin jostain syystä, kun puhutaan vaikka sukupuolen korjaamisesta. Eli siinä kuvamaailmassa on myös vielä työstämistä. Sitten tämä loppu käsittää tätä sensitiivistä kohtaamista, eli niitä työkaluja. Se, että joku kertoo vaikka omasta sukupuoli-identiteetistään tai siihen liittyvästä syrjinnästä, niin ne on eri asioita. Pelkästään sukupuoli-identiteetti, mikä tahansa se onkaan, niin ei ole mikään arkaluontoinen asia, vaan se on ihan normaalia tietoa. Mutta jos siihen liittyy jotain vaikka syrjintäkokemuksia tai joku uhrina oleminen, niin silloin se on arkaluontoista tietoa. Että pitää osata erottaa, että mistä puhutaan, kun tehdään vaikka juttuja transihmisistä. Joka ikinen sukupuolivähemmistöjen kuuluva ei ole sukupuolen moninaisuuden asiantuntija, vaan he tietää siitä omasta kokemuksestaan. Eli jos te haluatte asiantuntijatietoa, kysykää sitä asiantuntijoilta, kuten SETAlta ja sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksesta. Kuten sanoin, ei voi olettaa kenenkään sukupuolta, sukupuolen ilmaisun tai nimen tai muun perusteella. Nimilakikin uudistui viime vuoden alusta, jolloin kuka tahansa voi saada minkälaisen nimen hyvänsä riippumatta omasta hetustaan. Eli nyt niin kun itsemääräämisoikeus lähtee joka ikisten kohdalla, myös kaiken ikäisten kohdalla. Lapsi saattaa määrittää itsensä tyttöpojaksi ja sitten taas viikon päästä pojaksi tai tytöksi, mutta joka ikisen kohdalla kohdataan aina siinä sukupuolessa, kuin miten sillä hetkellä määrittää. Ajantasaisia käsitteitä kannattaa tankata, koska käsitteet ja kieli muuttuu ja elää ajassa, ja ihmiset itse määrittää uudelleen ja uudelleen, kun lisää tietoa tulee. Ja sitten se, että ei lähdetä tekemään juttuja uusista aiheista liian reippaalla otteella, eli monet on ensimmäistä kertaa vasta esillä ja uskaltaa puhua kokemuksistaan, jolloin annetaan aikaa. Sitten laatua täytyy varmistaa. Ongelmana on ollut se, että juttu on hyvä, mutta sitten se online-toimittaja on vääntänyt sinne sellaisen otsikon, joka on ihan kamala ja normatiivinen tai loukkaava. Eli sitten toimittajana täytyy varmistaa, että se koko laatu on hyvä ja sensitiivinen. Sitten tehkää juuri näin, eli soittakaa aina haastateltavalle, älkääkä kertoko, mistä teette juttua. Ja sitten nauhoittakaa, ei tarvitse kertoa siitä, että nauhoitatte. Kyselkää asian ohessa henkilökohtaisuuksia, erityisesti ne genitaalit pitää saada kiinnostaa, ja niistä pitää saada paljon yksityiskohtaista tietoa. Huomaatte varmaan, että tämä on ironiaa. Ja todellakin nämä ennen ja jälkeen kuvat on hyviä tässä, niin kuin näistä lukijat tykkää. Ja sitten sekoita käsitteitä. Esimerkiksi tytöt on tyttöjä niin kauan, kun heillä ei ole henkilötunnuksessa sitä poikaa.
Sitten puhutaan häiriöistä ja lääketieteellistä terminologiaa on hyvä käyttää, koska se ainakin on oikein, kun sen on joku tärkeä ja vaikutusvaltainen ihminen määritellyt. Sitten muistetaan aina mainita etu- ja sukunimi moneen kertaan, ne nykyiset ja entiset ja varsinkin myös noiden niin kuin julkisten kohdalla se on myös ihan yhtä ok. Ja sukupuolen vaihtamisesta voi puhua eikä sukupuolen korjaamisesta. Sitten täällä on nämä yhtä hyvät lisäpointit, eli sekoita niitä ryhmiä toisiinsa. Ja heteronormatiivisuus on kuitenkin tällainen turvallinen lähtökohta, koska sellaisia muutkin ihmiset on ja niitä halutaan lukea. Ja ylipäänsä voi tutustua näiden pointtien lisäksi myös meidän materiaaleihin, eli sateenkaarijournalismissa ohjaa teitä kirjoittamaan juttuja sensitiivisemmin ja antaa vinkkejä siihen, että miten ihmisiä kohdataan tuolla työkentillä, olitte sitten viestiöitä tai journalisteja.